Heippa ja tervetuloa Vubu TV-kanavan pariin. Tänään mä jatkan tästä saman tien samasta kohdasta, mihin mä viimeksi jäin tässä Lego City Undercover-pelissä. Jotenkas tästä lähetään nytten. Mun kävi vähän huonosti, mä tipuin ton mun kanan kanssa tossa äsken alas, eli en päässyt sinne toiselle puolelle sitä rakennusta. Nyt mä yritän selvittää tietäni, kuinka mä pääsen sinne takaisin. Mikäs tää on? Mä menen täältä. Ahaa, okei. Noni, täältä löytyy tämmönen salakäytävä, eli hyödynnetään tätä. Oli joo, tosi salainen. Mennään täältä. No hei, täällä on tämmönen, yes. Superbildi. Nyt päästään rakennushommiin. Sinne tuli helikopteri. Alunen alusta. Noin. Mutta katsotaas nyt sitten, mikä me saatiin. Herra. Okei. Täällä on tämmönen avaruushärveli. Aktivoidaan tämä. Ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Tuleekohan tästä se UFO-ukko? Tai se alien? Ei. Joo. Katsotaan. Mikä siihen tulee? Hei, rakennustehtävä. Yes, okei. Eli ei tullut mitään UFOja. Mutta mikä tästä tulee? Ahaa, tästä tulee tämmönen trampoliini, tämmönen hyppyalusta. Mennään siihen. Oi! Wow! Noni. Täällä on tämmönen joku... Onks tää kuuntelutehtävä? Mikä tää on? Tsekataas tätä. Okei, eli täällä pitää löytää epäiltyjä. Löytyyks niitä? Mistä? Katotaan. Skannaus käynnissä. Toi. Siinä. Nyt lukitaan tämä. Okei. Kaveri lähti karkuun. Okei. Nyt tämän perään pitäisi lähteä sit. Wow. Okei, mä sain tämmösen. Tämähän tuli ihan niinku tarjottimella tänne näin. Eiköhän lähetä taka-ajoa. Chase. Nyt pääset tosi toimiin. Katsotaan saadaanko kiinni tyyppiä. Hirvee takaa jo lähti käyntiin. Eikä se ole ehtinyt noin pitkälle jo. Mä näen se tossa kartassa, näkyy tossa vasemmalla. Alhaalla toi punainen, tuolla se menee. Yritetään nyt saada toi kiinni. Mä pistän turbovaihteen tähän päälle. Noni. Tää on turvallisen näköistä. Oi, upsista, sori joo. Ei käynyt kuinkaan. Nyt sitä tyyppiä edes näy. Se on jossain nyt niin kaukana. Tuolla se menee. Ei kun eihän se olekaan toi. Sehän on jo paljon pidemmällä. Toikin toinen poliisiauto. Upsista rallaa. Hyvin näkee. Mutta tuolla se näkyy kartassa. Mä yritän nyt saada sen kiinni. Mikä tässä nyt mättää? Mä oon liian hidas. Mun olisi pitänyt päästä lähteä paljon nopeampaa tuolta. Se ehtii karkuu. Eikä. Nyt pidetään hirveä vauhti yllä tässä. Tuolla vihreä välkkyy. Mä yritän oikoa. Tää on hyvän näköistä tää mun ajaminen. Tää on kyllä kerta kaikki. Täällä mennään ihan muita. Oi! Oi oi oi! Meni melkein niinku läpi tossa. Tuolla se mennä viuhottaa. Saanko kiinni? Tossa se menee. Tossa. Hei, mä saan sen. Yes. Noni, näin. Oi. Näinkö näitä kuluu? Oi! Mä räjäytin kaiken. Mistä tyyppi katos? Häh? Mitä ihmettä tässä kävi? Okei. Mä ilmeisesti epäonnistuin tässä tehtävässä. Mä olin vähän liian kovakouranen varmaan. Ajoin sen yli ja räjäytin sen auton. Älä tee noin, jos haluat tehdä ton tehtävän. Mä joudun uudelleen tänne samaa paikkaa. Ja mä luulen, että mä en nyt tee tota tehtävää, vaan mä lähden katsoa, mitä muuta täältä löytyy. Aloitetaan tsekkaamalla tämä. Ihan kun mä olisin ennenkin ollut tämmöisessä kohdassa, mutta voi olla, että se oli vaan ihan saman näköinen kohta. En ole kyllä ihan varma. Mutta tästä kuitenkin saadaan kasattu nyt tämmönen. Noin, tää on tää. Toimiiks tää? Ei, mitä ihmettä. Uudelleen. Noni, nyt lähti. Tästä mennään ylöspäin. Toivottavasti joo. Hyvä minä. Mennään tosta.
sivua pitkin yhdellä kädellä. Niin, tästä pitää mennä. Okei. Tänne, mikä tää on? Joku ihme läjä. Mihin tässä pitää mennä? Mä en tiedä. Mä otan nyt omat ohjat käyttöön. Mä menen tällä. Pääseks mä tonne? Jes, pääsee. Pääsee. Tähän K. Mikä sieltä aukee? Tämmönen lattia. Tämähän olikin mielenkiintoinen. Se ei tapahdu vissiin mitään. Tästä saa vaan pisteitä. Otetaan siis ne. Ja jatketaan matkaa. Mä menen tonne. Eikä, mä tipuin. No pääseks mä tästä? Katsotaan. Avataan tää Rexillä. Rex, avaa ovi. Mihinköhän toi vie? Mennään sisään. Tää ei vie mihinkään. Bugittaaks tää? Tää on jäänyt jotenkin jumiin. Vai viekö toi mihinkään? Luulis, että tää veisi johonkin. Tää ei ainakaan vie yhtään mihinkään. Johonkin komeroo. Mennään tänne. Avataas tämä. Tämä on mun mielestä avannut aiemminkin. Nää ei vaan niinku pysy auki ilmeisesti, että kun sä oot nää tehnyt, niin nää silti sä voit aina avaa. Nää otetaan tuolta nyt väri. Vaikka se todennäköisesti on väärä väri, en tiedä. Katsotaan varmuuden vuoksi. No, vaihdetaan tää astronautti. Tää on sen tää vähän helpommin toimiva. Mennään tuolta. Okei, mä pääsen tästä. Mikä tossa on? Jes, tuolla on tämmönen palikka. Tässä, tapahtuuks tässä mitään? Ei. Ahaa. No, kerta tässä ei tapahdu yhtään mitään, niin mennään sitten eteenpäin. En vaan tiedä kyllä mihin, mä hyppään tosta ainakin alas. Katotaas. Mä haluaisin tonne toiselle puolelle, koska siellä on niitä tehtäviä lisää. Niin lähempä sitten sinne. Katsotaan mihin mä pääsen tällä. Pääsenkö tonne? Jes, pääsin. Hyvä. Piu, piu. No joo, okei. Ehkä ei enempää tota. Mennään suorittaa tehtäviä. Kenet mä valkkaan? Otetaan tää. Tää on tää Dave Something. Ei voida käyttää Dave Something, piti ottaa Horace, koska tää Horace on poliisi ja tää tutkii näitä juttuja. Niin, katsotaan mihin nää jäljet vie. Mä voin kuvitella mihin nää vie. Nää taitaa viedä tohon läjään. Mikä tuo nyt ois kauniimpi nimitys tolle. Tosta. Kädet vaan sinne niin. Noni. Kuinka ollakaan, sieltä löytyy tollanen vihreä ratti. Isketään se kiinni tohon ja käännetään sitä. Jotain varmaan käy siitä. Koota. Okei. No, lähetään sinne sitten. Tosta noin. Tää on paha. Tää on tämmönen kapea vielä. Mennään vaan tästä näin. Tosta. Noni, täällä ollaan. Näiden kattotötteröiden päällä. Mennään tuo. Ai, siellä on joku hahmo. Ei, vahingossa painoin väärin. Mä menin ohi siitä. Pääseks mä takaisin? En pääse. Mikä ihme tää musiikki täällä soi? Mikä ihme se oli? Jonkun autosta varmaan lähti joku musiikki. Noniin, otetaan toi ainakin. Okei, se musa kovenee tässä. Se tulee varmaan tosta autokorjaamosta, mikä tossa alapuolella on. Voisin kuvitella, pitäisköhän tää avata. Avataanpas tämä. Tosta. No, mennään sinne saman tien. Okei, tää oli nyt tää autokorjaamo. Täällä on ainakin tämmönen holvi. Avataan tää. Tosta noin. Oi. Tulee sähköisku. Ja uudestaan, voi ei, tän sydämet rupee katoamaan tuot ylhäältä. Yksenään, voi itku. Koht käy huonosti. Katotaan, ei. Eikä mitään, nyt meni osiksi. No, mä yritän vielä. Ei voi mitään.
mä sain uuden mahdollisuuden. No niin, nyt näyttää hyvältä. Okei, nyt mä tajusin mitä pitää tehdä. Huhuja. Okei. Sehän oli kannattava keikka. Otettiin vaan pisteet siitä. Sitten seuraavaan. Elikkä mihin, en tiedä itekään. Mihin mun kannattais nyt mennä? Mä menen tonne takas tohon ylös jotenkin, jos vaan pääsen. Pääsenks mä tästä? En. Okei. Aikani etittyäni mä palasin takaisin siihen, millä mä alunperinkin menin tonne noin. Elikkä mä jouduin tehdä ton saman reissun uudelleen, mutta tässä ollaan nyt, mistä mä tipahdin. Ja nyt mä haluun saada ton hahmon tuolta nyt vaan uudelleen sinnikkäästi. Miksi se on niin korkealla? S. No, uudelleen. Noniin, nyt. Yes. Ali Jaeske. Okei, helppo sanoa. Nyt mä menen tänne näin. Nyt mä en mene tonne alas enää. Onks täällä mitään? Ei täällä oo mitään. No, sitten se olisikin ollut ihan sama, vaikka olisinkin mennyt alas. Mennäs katsoa tänne. Onks täällä jotain uutta? Onkohan mä ollut täällä aiemmin? Täällä on kaikenlaisia ratoja. Pääseks mä tosta? No en tietenkään pääse. Oh, kuinka turhauttavaa. Tää peli on tehty tarkoitukselle silleen, että sun on pakko kiertää jostain tietystä kohdasta. Sä et voi mennä ihan mistä sua lystää. Jotenka nyt pitää vaan löytää joku sisäänkäynti. Ja toivomme kovasti, että sellainen löytyy, nimittäin täältä sitä ei löytynyt tästä reunasta, niin nyt mennään tänne puolelle. Hei, täällä on tällainen superbildi, rakennetaanpas tää näin, tästä saa ainakin jonkun kulkupeli, jos ei mitään muuta. Nonni, yes, hyvä, saatiin tommonen treasure. Mikäs toi on, toi on varmaan joku roska-auto, aina halunnut oman roska-auton, nyt mä sain senkin sitten. Hei, täältähän pääseekin kätevästi. Tästähän tänne varmaan mennään. No sehän onnistui hyvin. Yritän nyt horase. Noni, nyt. Nyt päästään. Täältä kulmalta mä yritän mennä ainakin ylös. Joo. Onks mä ollut täällä aiemminkin? Mä oon tehnyt jonkun tämmösen sähköautojutun. Tää on ihan varmasti semmonen. Mä en oo kyllä ihan varma. Mä en enää muista, missä mä oon ollut. Mä oon ihan liian kauan pelannut tätä peliä, ilmeisesti. Koska mä en enää muista, mitä mä oon tehnyt. Kaikki tuntuu uudelta jälleen. Tässähän vasta mainio peli, kun kaikki tuntuu silleen, että ihan kun sä tekisit niitä ekaa kertaa. Laitetaan noin romut tohon ja kasataan näistä meille sähköauto. Mulla on sellainen muistikuva, että tää meni viimeksi erittäin huonosti ja ei tääkin nytkään näytä lähtevän kauhean hyvin, kun tää räjähtelee tää mun auto. Yritetään nyt kuitenkin. Tässä oli joku juttu, että sun pitää käydä painamassa noin punaiset vihreiksi. Muistaakseni tää oli silloin vaikeeta, mutta niin on nytkin vaikeeta. Nyt tää jäi jumiin, tää ei. Eikä. Millä mä saan tän liikkeelle? Okei, toi jäi nyt ihan jumiin tohon. Mä vaan hetkeksi pois ton mun kaukosäätimen ja mä menen tekemään jotain muuta, jos toi vaikka lähtis tosta itsestään irti tai jotain. Et se ei enää olisi jumissa, en tiedä lähteekö se mihinkään, tai sit mä vaan tiedän mitä mä painan. Mut mä menen tähän, no sehän näytti hyvältä. Avataan tää tässä välissä. Mä palaan kyllä ton auton pariin. Heti kun mä keksin mitä mun pitää tehdä, tai jos se vaikka lähtis sieltä itsekseen jotenkin. Ettei se enää olisi jumissa. Katsotaanko nyt sitä, mikä siellä on tilanne. Se on edelleen siellä. Eihän se nyt mihinkään itsestään liiku. No, kokeillaan nyt. Annetaan tälle uusi mahdollisuus. Mitä mun pitää tehdä? Hetkinen. Paina J:tä. Tossahan se ohjeessa luki koko ajan. Joo, ei osaa lukea enää mitään. No niin, nyt lähti käyntiin. Nyt kokeillaan, okei. Okay. Tää on oikeesti aika hankala ohjaa. Mä en saa tätä millään menee tonne mihin mä haluun. Täällä sen ei kuulu kuljeskella. Vaan mä haluun sen tohon sivuun. Tonne, tohon. Vielä vähän jaksaa. Noni, jes, muuttu vihreäksi. Nyt vielä toi toinen. Onneksi näitä ei oo enempää. Tässä menis kyllä niinku ikä ja hermot. Eikä mitään, räjähtikö se mun auto? Ei, se on osissa vielä. Siis niinku
ei osissa, vaan se on kokonaisena. Nyt mun täytyy kyllä päästä tuohon toiselle puolelle. Älä siihen tule! No, miksi tää on niin vaikeeta? Ihan järjettömän hankala. Nyt se liukuu tonne. Mä haluun kääntää se. No niin, nyt kääntyy. Okei, mä ajattelin, että mä säästän teitä ja poikkasen tän siitä kohdasta, missä mä onnistuin vihdoin tässä mun tehtävässä. Yes. Sekin osui seinää vielä tuolla lopussa. Mutta nyt mä sain ton tehty ja nyt tuohon tuli tommonen niinku, että mun pitäisi ajaa täällä ilmeisesti semmonen nopea kilpaajojuttu. Okei. Musta tuntuu, että mä jätän nyt sen tekemättä. Kyllä, tästä ei tuu kyllä mitään. Joo, jätetään tää tähän. Jatketaan seuraaviin tehtäviin. Toi autolla ajo ei oo mun selkeästi vahvuuksia tässä pelissä. Mennään tohon koolla. Sen olisi kyllä syytä olla, kun tässä koko ajan ajellaan autoilla. Mutta mikäs tää on? Täällä on tällainen kiva tankki, varmaan joku myrkkyvesi. Chase vaan menee sinne niin, mutta onhan siinä astronauttitarvikkeet päällä, niin ei tunnu missään, vaikka olisi miten syövyttävää. Täällä ei ollut yhtään mitään. Pääseks mä täältä pois? Pääsen kun hyppään. Tonne mennään. Hei, täällä on kissan pelastustehtävä. Miau! Okei, pelastetaan katti hädästä. Ketäs tässä oli? Palomiestä tarvitaan. Noniin, nyt on. Sieltä se tipahti. Kiva tommonen niskaote tohon. Noin, ja mihinköhän toi menee toi hattu? Mä en todella tiedä. Mutta nyt tuli tommonen ilmoitus, että 5/17 kissa pelastettu. Niitä on siis edelleen aika paljon täällä näköjään pulassa. Ja oho, pää edellä. Hoidellaan tää nyt kuntoon. Tää pitää nakuttaa täältä näin. Okei, kunnossa. Nyt voi mennä syömään jotain herkkuja ja kahveja. Eikä, tästä lähti tää poratehtävä. Tää on kaikkien kauhu. Jos multa kysyttäis, että mikä tässä on kaikista jännittävin tehtävä, niin se on varmaan tää poratehtävä. Musta tuntuu, että mä koko ajan on niinku ihan hermona, että saanko mä tehty tän vai enkö. En tiedä minkä takia. Mutta tää ei oo se kivoin näistä kaikista. Mut yritetään nyt selviytyä tässä. Tosta vielä jatkuu. Tää on joku tämmönen extra large XXL-kokonen niinku rata. Mun pitää nyt jotenkin tää vaan selvittää. Mä menen hirveetä vauhtia täällä. Noin. Aika raksuttaa. Ehtisinköhän tehdä tän? Katotaan. Tosta jatkuu. Tää niinku jatkuu ja jatkuu eikä loppu koskaan. Jatkuuko se tuolla ylhäälläkin? Eikä. Kyllä mä ehkä ehdin tän tehdä. Just ja just. Noniin, nopeasti nyt vielä toi. Kyllä mä ehdin tän tehdä. Ihan varmasti ehdin, jos mä vaan saan äkkiä ton ukon tohon. Noniin, yes. Nyt mä voin hengittää. Drill completed, yes. Onneksi niitä ei olekaan tehty vasta kuin 4/17. Oh no. No, mä lupaan, että mä valita enempää noista. Toi vaan niin hirveen tommonen, että mä haluan vaan onnistua noissa tehtävissä. Okei, tosta ei lähtenyt näköjään mitään. Mennään sitten täältä. Tää jatkuu selkeästikin tänne. Vai jatkuuko? Täällä on ainakin joku. Me näen täältä, wuu. Sähkökaapit on täälläkin rikki. Täällä ei ilmeisesti käy ketään korjailemassa näitä, mutta onneksi me ollaan nyt täällä paikan päällä, niin pannaan toi kuntoon noin. Yes, se oli siinä sitten. Ja ilmeisesti koko tää homma oli tässä tältä katon osalta. No niin. Alkaa olla aika hyvässä jamassa tää osio tätä kaupunkia. Kyllähän mulla jäi vielä tekemättä noita tehtäviä. Mutta mä palaan niihin sitten seuraavassa jaksossa, joten kiitos kun katsoit videon ja olit mukana. Nähdään taas. Moi moi!